Hyvää maanantaita, jälleen maanantai-klubin aika. Tänään TPS:n supermaanantain tarjouksessa tammikuun ensimmäinen ottelu ja itse asiassa koko vuoden 2016 ensimmäinen ottelu TPS Kalpa 8. päivä tammikuuta pelattava ottelu. Se tänään lippupalvelun verkkokaupassa Kympillä lähtee liput sinne. Lisäksi TPS:llä on nyt myynnissä 3 ottelun huikea tarjouspaketti, nimittäin 3 tämän vuoden viimeistä ottelua yhteishintaan 30 €. Ja näitä lippuja saat TPS-toimistolta sekä lippupalvelupisteistä, ja hintaan lisätään toimituskulut. Tosiaan tähän 3 ottelun pakettiin sisältyy muun muassa tuo 26. päivä joulukuuta oleva ottelu, joka on Rauli Tammelinin paidanjärjestysottelu sekä perhepeli, joten aika hyvä paketti tuo 3 ottelun paketti. Kannattaa hankkia. Jos katsotaan vähän tätä tulevaa viikkoa, niin huomenna tosiaan TPS matkustaa Raumalle Lukkoa vastaan. Ratkaiseva CHL-pudotuspeli. Tuo HK-areenalla pelattu ottelu päättyy lukemin 3-3, joten tasatiloista lähdetään. Ja kumpi huomenna tekee enemmän maaleja TPS tai Lukko, niin pääsee CHL:ssä 4 parhaan joukkoon. Jännittävä ottelu siis tiedossa. Ja torstaina TPS matkustaa HIFK:n vieraaksi Helsinkiin. Seuraavaksi Ari-Pekka Selinin, eli meidän päävalmentajamme, haastattelu. Ja tänään maanantai-klubissa keskustellaan hieman Ari-Pekka Selinin kanssa. Takana lauantaina hieno voitto Vaasassa. Upea nousu sieltä 0-2 tilanteesta, niin millä mielellä? Hyvällä mielellä tietysti. Ja tietysti muutenkin viime viikko oli erittäin haasteellinen ja noustiin 3 pelissä ja tietysti vielä nuorisokaartio pikkuhiljaa ottaa niitä askelita, kun pitääkin. Kuulostaa oikein lupavalta. Huomenna on myöskin ratkaiseva CHL-ottelu sitten Raumalla, eli millä keinoilla lähdetään nyt sitten voittamaan Rauman Lukko? No varmaan se, mitä pystytään parantaa tässä, niin se, että miten me se peli aloitetaan. Että se pitää pystyä raikkaammin ja terävemmin aloittaa, ja sitten kamppailu pelaaminen Lukon kanssa tulee ihan ykkösasiaksi. Pelataan kuitenkin miesten joukkueet vastaan. Mikä on tällä hetkellä erityisen hyvää joukkueessa? No kyllä se varmaan toi joukkue, niin kuin se ilmapiiri ja semmoinen vaatimustaso vastaaminen, kun tiukat paikat on. Juuri meinasin kysyä, että minkälainen henki joukkueessa on, mutta mitä ilmeisemmin aika hyvä. No joo, kyllä mulla on sellainen käsitys, että näin on, ja eikä tietysti varmaan nämä tällaiset kovat nousut peleissä niin kertoo myös siitä. Tähän loppuun vielä haluaisin kertoa sellaisen uutisen, että TPS on tällä hetkellä järjestämässä yhteistyökumppaneensa kanssa tämmöistä laajaa kampanjaa Varsinais-Suomen alueella. Ja tämän kampanjan päämääränä on tarjota vähävaraisille mahdollisuutta päästä tänne HK-areenalle katsomaan TPS:n kotiotteluita. Tämä kyseinen hyväntekeväisyys on mallion käytössä Ruotsissa ja erittäin onnistunut siellä, joten me haluamme myös täällä TPS:llä kokeilla tätä samaa. Ja näin pähkinänkuoressa tämä tarkoituksena on, että meidän yhteistyökumppanimme tarjoaa Turun lähialueen kunnalle TPS:n ottelulippuja tänne HK-areenalle, ja kunta sitten kustantaa tuon kyydin tänne sitten. Mutta tästä vähän lisää myöhemmin. Hyvää viikkoa!